pelaillaan täällä. Näin jostain syystä. Kato varmaan vastaan mitä armorista. Mennään sitten tekee boss challenge. Mä vedän nyt mulla on upata. No katsotaan jos me... Nosta AK-47 tankkavuutta. Pystyy jostain AK-47 tyyliin. Mä kerään itse asiassa Steam Revolver. Sitten mä kerään miilistä. Tähän. Tää oli oikein Cricket. Tähän ne mun on legendaarisia kaikki. Mä en ymmärrä. Miksi tää ei oo legendaarinen? Tää tekee. Ja mulla on täällä jo yksi legendaarinen. Tää on epic. Ja sit tää sniperista. Jos mä tahtoisin jonkun legendaarisen. Tää vetää ihan semitti damagea. Mutta mä kerään nykyään tähän. Mulla on tää padilla. Tiedätkö tämmönen. Tää täytyy ladata. Charge shot. No niin mennään yritän nyt se boss challenge, kun mä läpäsin kovin. Elikkä ensimmäisen maan bossi on semmonen hämähäkki. Jonka päällä istuu semmonen tyyppi. Joo, me ei välitä. Bugia. Kato Elia tätä. Jumalauta, tossa on tyyppi. Sinä oot kallis. MLG no-scope. Minä vaan no-scope. Se dinosaurus tulee kyllä mukana. Haastat mua, Kiippeko haastaa mut? Sitten tyrppään. Jumalauta. Mennään kaikki niinku YGC:lle. Mä en ymmärrä minkä takia tää näyttää täältä. Tää on niinku niin. Eiks te gangstereita? Sinä Pertti. Siinä on 3 Perttiä. Pertti hoitaa maatilaa. Siinäkin on Pertti. Oho. Double kill. Miksi te hulkit? Teidän ei tarvitsis yrittää tappaa mua. Mä en oo tehnyt teille mitään. Eli lähet sä? Itse se bossi kuoli nyt. Itse boss, oh my god. Missä se portaali nyt on? Tossa. Ei tarvitse nyt käyttää yhtään laserbolteria. Ei tarvitse käyttää yhtään laserbolteria. Noin läpi. Ja sit on seuraava bossin aika. Mä venaan siitä, kun tulee uusi mappi, mä pistän sen videolle, mä läpäisin sit puolet. Parat level.
Mä en välitä kakkakasasta. MLG! My name is John Cena. Holy shit. Come on. Tää on ihan vitun vahva tää pyssy. Mä voin tehdä snipus challenge. Kattokaa, mulla ei oo kaikki sniput. Sä oot siinä. Sä oot outo. Sä oot niin outo. Sä oot niin outo. Sä oot niin outo. Mitä toi sanoo toi? Sä oot outo. Sä et voi tappaa mua. It's game. Käris. Siinä se mennään hieno portaali, josta meidän pitäisi mennä. No, sitten seuraavaksi on se koko pelin viimeinen taso. Vittu, tää on niinku perunasäkki. Uskon, että meidän on varmaan ihan oikeastikin pakko pistää tää auto niinku korjaamolle. Eihän tästä tule nyt jumalista yhtään mitään. Tää on ihan hirveen näköinen. Mikä tuollakin väpättää, kuulkaa? Mikä? Ai, se on se tunkkee nyt oikein. No niin, tuo on se paljon hienompi kuin mitä se oli. Sitten seuraava. Mä pimistin nää osat. No nyt on sitten koko pelin viimeisen tason vuoro. Vedetään se kysymysmerkki taso. Tämähän onkin hieno taso. Sinä ole outo. Eikö siis täytyy tappaa joku tommonen random virus? Mono. Mä teen tubeen. Mitä? Mä teen tubeen. Ja mitä? Haluatko tubettaa? Joo. Ootko näin kohdassa? Ai mä. Ai se Get Wrecked. Se oli mun vanhan kännykän käyttäjä. Sain. Enkä, mä olin idiootti, mä en tehnyt uusille käyttäjä. Miten? Mä aionkin tehdä, mutta nyt heti. Ja se sit himossa. Et mä sain just legendarisesti maksasta. Saitko? Siistii. Onks sulla vielä yhtään legendaria? Ei tällä. Joo, nyt sä oot joku legendari. Toivotko logia? No, en todella. Se on itse asiassa tavallaan huonoin legendari. Mitä on? Mä teen Pixelganissa boss challengea. Se on hyvä peli. Kai sä tiedät Masalia. Sinä et vedä sitä korjaa alas. Heräty. Piti saada tää briljantti tästä.
Miksi mä kuolin? Täytyykin vetää se uudestaan sitten. Tuve-videossa noloasia. Kuolin. Meitä meni on. Minä en häviä tätä. Kyllä mä oon huomannut, että alkaa. Joo. En oo tehnyt teille mitään. Te teille... Olit sä syöpää? Huoliko tämän video yksi katsoja? Syöpää samalla kun katsoit tätä ihmeellistä tapahtumaa. Tarviiks 2300 Ui jumala. Paljon tollon. Legendaarisesti. Pistä se sit yöks. Joo. Kauanko siinä kestää? Päivä. 20. Ai god, he's killing me. Kidding me! Ihan niinku... Niin, paljon. Pitäisikö aina jostain kortistoilla hyötyä? Tein äsken Clash Royalesta videon. Mä oon tällä kämmitellä vasta kutosarjassa. Pääsin muuten teidän klaaniin. Ei oo rekt. Ei. Mun nimi on Lauri Tuominen YouTubessa. Olisi pitänyt pistää joku MLG Gaming. Ai tämä. Koko peli viimeinen mappi. Mä otan boss challenge. On siinä vaan boss. On. Ainut mitkä ei oo... Tauveri on 7. Aika vastaan. Mitä te olette? Tule tänne pettää. Mä en oo kaivannut sitä. Helvetti, mistä sinä olet? Missä sinä olet? Missä sinä olet? Gabu. Mun osio. MLG. Saada tää golem tänne. 2 golemin iskua. On 4 darkki. On aika kova. Onks darkki iso? On. Aika kova. Ja se on moro.